Lähemmäs. Lähemmäs. Alaspäin, Jere. Älä mene, Jere, sinne ylös. Oh!
syöttöä enää haupa? 1 laskee. Kere. Jere. Laskee, Jere. Alempaa hakkee keskeltä. Se on tyhjä tila. Come on.
Ota helppo pois. Alaspäin, Jerei! Pekku. Hyvä, Jonne. Penkku. Thank you.
Lame. Hei.
Me lähden pahakke. Alempaa hakki. Alas. Hyvä oli. Mene! Easy, molemmat. Näyttä mennään. Maalle. Ota vaan kaulas. Siellä vähän kaulas.